uudemman kerran, kun Suomessa eletään poikkeuksellista aikaa melonetestissä. Oletteko ollut sellaisessa tilassa? Tämä ei ole minulla tiedossa. Ymmärtääkseni kyse on jonkinnäköisestä inhimillisestä erehdyksestä. Tähän varmasti sen voin sanoa, että ikinä en ole elämässäni, en ikinä edes nuoruusvuosinani käyttänyt huumeita, minkäänlaisia huumeita, mutta en esimerkiksi tästä kyseisestä illasta, josta tämä videomateriaali on, niin en ole havainnut, että kukaan olisi mitään muuta käyttänyt kuin alkoholia. Siinä minullakin on vapaapäiviä, on vapaa-iltoja ja kyllä silloin olen viettänyt ystäviä. Vaikka pidänkin kohtuuttomana myös vaatimusta huumausainetestistä, niin oma oikeusturvani takia ja pyyhkiäkseni tällaiset mahdolliset epäilyt olen tänään käynyt huumausainetestissä, jonka tulos tulee noin viikon kuluessa. Sen toimitamme sitten myös tiedotusvälineiden tietoon heti, kun tämä testitulos tulee, mutta pidän näitä syytöksiä aika raskaina ja sen vuoksi halusin puhdistaa oman maineeni. Kiitoksia. Kiitos.